Moi, mun nimi on Riikka Nieminen ja mä oon Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja. Mä oon täällä Tikkurilan markkinoilla ja tapasin ihanan ja tutun Invalidiliiton edustajan ja sain tällaisia kortteja. Tää on tosi tärkeitä asioita nostaa esiin, että saavutettavuus ja esteettömyys on tärkeitä myös netissä. Ja sitten myös sellaiset tiedot on tärkeitä, että kun menee jonnekin paikkaan, niin tietää, niin kuin mä oon itsekin nyt tässä esimerkiksi rollaattorin kanssa, että tietää, että pääsenkö mä sinne sisälle ollenkaan vai en. Että esimerkiksi nyt voisi heittää kiitokset vaikka tuonne Sinebrykoffin taidemuseolle, että siellä oli aika kivasti laitettu sinne nettisivuille ihan kerrottu, että kuinka monta porrasaskelmaa siellä on ja että mitä kautta pääsee pyörätuolella sisään. Niin ne on tosi tärkeitä tietoja, koska mäkin pystyn kyllä menee rappusia, mutta en niin kuin ihan hirveän montaa kerrosväliä ollenkaan. Mutta että jos siinä just kerrotaan, että niitä on 5, niin sitten mä vielä tiedän, että okei, mä voin mennä tonne. Niin tärkeitä, laittakaa vaikka näitä tietoja kaikki muutkin nettisivuille, että mä tiedän, mihin mä voin tulla.